An impulse. An electrical force that drives us to do what we feel. A heart pulse with just emotion. As humans, we contain this impulse. Stop and think. We just worldwide. Why not? Forcing us to overthink. But nothing takes us further than the impulse bursting inside. The impulse of a new generation. Cupra Born. Full electric. Tervetuloa katsojat takaisin tänne Finnish Padel Tourin grande finaaleen, finaaliturnaukseen Ylöjärvelle El Padeliin. Ja nyt meillä on alkamassa miesten ensimmäinen puolivälieräottelu, missä kentällä nähdään Saska Huttunen, Pyry Hyrkkönen vastaan Noa Johansen ja Joni Luolamaa. Ja meillä on täällä haastelupisteellä Turun mestarit, voisiko näin jopa käyttää tämmöistä termiä, Noa Johansen ja Joni Luolamaa, joka on nähty yleensä täällä studion puolella, mutta tänään sulla on maillakin mukana. Ilmeisesti tänään oot pelaamassa vai? Joo, silti vaikuttaa, että siisti päästä vääntää. Teillä on tulossa todella tiukka puolivälierä, Suomen ykköset vastassa, Saska Huttunen, Pyry Hyrkkönen. Mitä Noa, millä strategialla meinaatte lähteä vai pidättekö sen salaisuutena? Ehkä salaisuutena, mutta omaa peliä ja kovaa taistelua ja jätetään kaikki kentän. Mikä Joni, mikä fyysinen kunto, isku, henkinen kunto, oletko valmis ottamaan suomalaisen Suomen ykkösparin päänahan? Joo, nyt viime matsista otettu sieltä vinkit talteen ja lähdetään pelaa sitä hyvää suorittamista ja riittävän rohkeat pelit. Näitä FPT-matseja ei varmasti voita, jos liikaa lähtee varmistelemaan. Teillä oli viimeksi tiukka matsi, teillä oli vissiin eräpallojakin heitä vastaan, mutta silloin jäi vielä erävoitto ottamatta ja otteluvoitto myöskin, mutta tänään te olette valmiina. Ei muuta kuin tsemi ja matsi ja antakaa meille souta. Me odotetaan todella kovia lyöntejä, B-ruutujen taistoja ja myöskin A-ruutujen taistoja. Tsemppiä peliä. Toivottavasti kiitos. Nähdään myös Suomena, herrat. Kiitos. Tsemppiä. Kiitos. Siellä oli hymyä Jonilla ja Noah oli selkeästi hyvin latautunut, ehkä jopa hiukan jännittynyt. Onko hyvä merkki? Miten sä luet vanhan pelikaverin? No, sä oot kuitenkin Joni Luolaman kanssa yhden turnauksen pelannut, niin oliko samanlainen rentous silloinkin? Ehkä nyt oli jopa rennompaa. Että onko se sitten hyvä merkki vai huono merkki, niin se jää nähtäväksi tuossa kohtaa. Että kumpaan suuntaan se kääntyy, mutta varmasti niin kuin Noahin sitä näki, että nyt on selkeä lataus olemassa ja Joniahan nyt ei lue kukaan, että minkälaisella latauksella se on. Joo, ja tämä mielenkiintoinen nyt nähdä, nyt, miten Saska Huttunen, Pyry Hyrkkönen on siirtynyt käytännössä ammattilaisiksi. Kyllä. Viimeisen kahden kuukauden aikana heillä on valmentaja Espanjasta ja miten peli on kehittynyt viime turnauksesta ja nyt me ollaan saatukin Tampereen hulivilit tänne paikalle, Saska Huttunen, Pyry Hyrkkönen. Siinä äsken kyselin turkulaisen kaksikon kuulumisia ja olivat täynnä itseluottamusta. Mites te? Ihan hyvä itseluottamus tässä on, että eipä mitään. Hyvä kisa alla tuo Oulussa ja kyllä meillä itseluottamus riittää. Pyry Hyrkkönen, sulla on vastassa A-ruudussa Joni Luolama, joka ennen oli Saskan vastustaja. Miten Joni pärjää niin A-ruudussa versus entiseen peruudun mittelöihin? Kyllähän Joni on aina ollut aika hyvä puolustaa. Sieltä se vahvuus varmaan tulee ja pitää pallon välillä aika tasaisesti pelissä. Pitää olla maltillinen ja tehdä hyvin duunia, niin saa nähdä. Toivottavasti riittää tänään. Te olette nyt ollut ammattilaisena reilun kuukauden, niin miten se on niin kuin muuttanut teidän pelaamista? Nyt kun ei tarvitse enää valmentaa ja olette keskittynyt pelkästään pelaamiseen, niin ennen kaikkea tuo sitä niin kuin asennetta siihen touhuun ja energiaa, jonka voi keskittää täysin siihen treenaamiseen niin fysiikkapuolella kuin sitten lajin parissa kentällä. Että tuntimäärät on noussut huimasti ja jotain asioita varmaan voi jo meidän pelissäkin näkyä, mutta pikkuhiljaa mennään eteenpäin. Mitä meidän pitää seurata, tiedätkö sä padel-faneina, niin jos sanoit, että olette kehittyneet, niin mikä osa-alue? Mitäs Pyry sanoo? Pyry sanoo, että vieläkin sitä samaa, mitä viimeksi sanottiin, että mitä me tehdään pisteiden välillä, miten me keskitytään tuolla seuraavaan tulevaan pisteeseen. Että se on aika iso, olennainen osa peli. Pidetään fokus pelissä koko ajan. Tsemppiä matsia, me toivotaan ja oletetaan, että tulee todella viihdyttävä matsi. Katsotaan, nähdäänkö teidät välierissä. Tsemppiä. Yes, kiitos. Enää, kiitos. Hyvin rento fiilis oli heilläkin.
Oli. Tässä on nyt kaksi paria, joilla molemmilla on hyvin tommonen rento fiilis. Ja tietysti Pyryllä ja Saskalla niin on kohtalaisen vahva rutiinitaso ja olemassa se, että miten näitä skaboja voitetaan. En ihmettele yhtään heidän osalta. Nämä on hyvin samanikäisiä parivalikkoja. Molemmat on tosi atleettisia, treenaa kovaa, hyvä fysiikka. Kaikki pelaajat on alle 30. Mun mielestä jopa Joni Luolamaakin, olisiko 29. Itse asiassa me saadaan noi pelaajakortit, niin voidaan käydä tarkemmin läpi vielä heidän iät, mutta puhutaan suurin piirtein samaikäisiä niin kuin yhteisijältään ja äärimmäisen atleettisia, niin saadaan nähdä varmaan tosi vauhdikas ja kovatasoinen matsi. Joo, kyllä niin kuin tässä on. Tämä on tosi mielenkiintoinen puolivälierä. Tässä on jännä nähdä taas niin kuin miltä se alku vaikuttaa. Kyllä, ja tässä kuten nähdään, Joni Luolama on alle 30, eli 29-vuotias, Suomen padel rankingin 17 ja edustaa Padel Parkkia. Ja parina pelaa Noah Johansen, joka vahva tennistausta, siirtynyt padeliin käytännössä täyspäiväisesti noin vuosi sitten, olisikohan suurin piirtein. Ranking Suomessa 12 ja edustaa Padel Parkkia myöskin. Ja tosi, nyt kun itse olen nähnyt vierestä, kun kuulun myös tähän Padel Parkkiin, niin on kehittynyt hirveästi vuoden aikana. Ja menee koko ajan eteenpäin, että tosi mielenkiintoista nähdä, että millä tasolla mennään. Mutta varmasti haastavat kyllä Saska ja Pyryn kyllä tässä matsissa. Ja sitten jos mennään vielä Tampereen parivaljakkoon. Saska ja Pyryn. Jaa, nyt ei meillä ei toimi näyttö, mutta he edustaa tosiaan Padel Tamperetta. Ja ovat pelanneet ainakin Luolamaata vastaan useita kertoja. Kertaakaan ei ole vielä päänahkaa saanut. Mä tiedän, että ne on kerran oli David Lozanon kanssa. Voittivat ekaraa, johtivat toista 5-1. Siitä se vaan kääntyi. Aivan jäätävä niin kuin voiton tahto täällä Huttunen Hyrkkösellä. Eikä anna periksi. Niin kuin nähdään, niin iät 54 vuotta on heidän yhteisikään. Niin taisi olla myös edellisellä parilla. Pyry Hyrkkönen hiukan nuorempi, 26-vuotias. Padel Ranking 2. Ja edustaa Padel Tamperetta. Ja minkä takia hän on kakkonen eikä ykkönen, niin kuin Saska, niin yhden turnauksen hän oli poissa. Ja silloin pelasi Janne Vuorisen kanssa Saska Huttunen. Ja Saska Huttunen, 28-vuotias, ehkä Suomen kovin smässi. Todella laadukkaasti lyö tosi kaukaa palloa pihalle ja palloa omalle puolelle. Ja Suomen Padel Rankingin 1. edustaa myös tosiaan Padel Tamperetta. Eli melkein kotikonnuilla, kun ollaan Ylöjärvellä. Et saa nähdä, että onko yleisö heidän puolellaan enemmän. Voisi näin kuvitella. Joo, tässä kuitenkin aika Tampereen kainalossa ollaan. Niin. Eiköhän tänne Saska ja Pyry faneja myöskin paikalle löydy. Mut tulee mielenkiintoinen matsi kyllä. Vaikea sanoa, että millä strategialla kumpikin pari lähtee liikkeelle, kun ei kumpikaan halunnut hirveästi pelikirjansa avata. Mutta mitä itse luulet? Miten sä lähtisit, jos sinä olisit Joni Luolamaan parina siinä, niin mitä lähtisit tekemään? Niin. No, en mä nyt ainakaan sille Saskalle heittelisi hirveän lyhyitä loppuja. Niin, että mieluummin korkeat pallot Pyry Hyrkkösen kulmaukseen. Joo, kyllä mä ne mieluummin sinne laittaisin. Ja sitten tosiaan, niin se on vaan niin. Ja mä en tiedä nyt, että täällä ei taida olla ulkohakumahdollisuutta. Kyllä mä uskon, että on. Että toisella puolella tilaa ei ole ihan hirveästi, mutta toisella puolella on. Että se, tämähän on itse asiassa sellainen asia, jos kumpikin pari sopii, että saa hakea ulkoa, niin silloin saa hakea. Mutta jos ei toinen pari suostu, ja tässä tapauksessa en tiedä. Itse asiassa kiva nähdä, mitä he ovat sopineet keskenään. Että toisella puolella ei ole ehkä sitä vaadittavaa tilaa, tai lähellä se on sitä. En ole mittanauhan kanssa käynyt, mutta kyllä se teoriassa voi hakea toisaltakin puolella. Toisella puolella on sitten metrikaupalla tilaa. Joo, toisella puolella on tosi hyvin tilaa. Että toivotaan, että saa hakea ulkoa. No joo, kyllä se tuo tähän ihan eri elementtiä. Saskahan on, niin kuin nähtykin striimeissä, aivan jumalaisen taitava hakea ulkoa. Että se on iso riski sitten vetää sitä
kicksmässiä niin sanotusti tuolta sivukautta ulos, että senhän toi Noah Johansson osaa kyllä taidokkaasti, mutta sit onko siinä järkeä, jos saa hakea ulkoa, niin se on sitten toinen kysymys. Joo, kyllä tässä on niinku molemmissa peruudessa on hyvät smässäjät olemassa ja tosiaan niin sitten, että tuleeko tästä peruutujen taistelu, tuleeko tästä aaruutujen taistelu vai minkälainen taistelu tästä tulee, mutta kyllä mä sanoin, että varmaan tuossa ensimmäisen kolmen gamein aikana nähdään vähän, että minkälaisella taktiikalla niin kumpikin pari oli tähän matsiin lähdössä. Joo, mä Jonin kanssa juttelin eilen ja kysyin miltä se aaruutu rupeaa tuntumaan, ja hän on tosi luottavainen. Ja tuntee olonsa jo kotosaksa aaruudussa, sanoi, että peli on mennyt hirveästi eteenpäin. Hän on ollut Espanjassa paljon nyt leirittänyt, ollut itse asiassa ainoana suomalaisena siellä, ottanut paljon huippukoutseilla tunteja ja tuntee olonsa jo kotosaksa aaruudussa, että pitäis olla kyllä valmis siihen. Ja Noahan on tietysti paranee päivä päivältä, kun vasta vuoden kisannut käytännössä tosissaan padelia. Ja et se on mukava nähdä, että miltä se peli rupeaa näyttämään. Kyllä, ehdottomasti. Ja mut nyt seuraavaksi hyvin pian päästään noihin pelaajaesittelyihin. Ja no, täällä on jo valmiina Noah ja Joni, mutta Tampereen kaksikko vielä antaa itsensä odottaa, mutta ne, eikö se ne suuret tähdet aina tuu vähän myöhässä? Näin ne tekee. On sitten kyseessä padelpelaaja tai presidentti. Joo. Hyvin otit tämmösen pienen aasinsillan. Mitä luulet? Mä ite mietin sitä edelleen sitä strategiaa, millä tuohon lähtisi tuohon peliin. Et mä lähtisin kääntämään sitä peliä kyllä aaruutuun, jos minä olisin Joni Luolamaa. Niin kuin. Ja Noah Johansson, vaikka Pyry Hyrkkönen on hyvin taitava puolustamaan ja pitää matalana ne pallot. Niin, kyllä mä sanon se, että kumpi tänään niin kuin onnistuu tuossa matalassa pelissä, niin se vie tämän matchi. Kyllä, ja sehän tuossa, miten eroaa nyt, kun sä siirryt P-ruudusta A-ruutuun, niin tavallaan volley tulee rystylle hyvin pitkälti. Ja se oli niin kuin itse asiassa Luolamaan suurin haaste, kun hän siirtyi A-ruutuun. Ne oli vähän sen kanssa hukassa, mutta siihen kuulemma nyt viimeinen kuukausi käytetty aikaa, että se saatais kuntoon. Okei, on, riittääkö kuukausi? En tiedä. Veikkaan, että se on hilkun kilkun, mutta se, että Pyry Hyrkkösellä on loistava. Tietenkin pitkä tennistausta ja rystyvolley on niin kuin jäätävän hyvä. Ja Joni Luolamaa tulee taas koripallotaustalla, mikä on hyvin harvinaista, mutta toisaalta se, mikä on siinä hyvä puoli, niin pomppu on varmaan kohillaan. Joo. Se ei niissä matalispalloissa silleen hirveästi tekemistä. Siinä ei ole. Silleen se ei niinku jeesaa. Pitäis kyykkyyn päästä. Jaha, siellä rupeaa gladiaattorit siirtymään kentälle. Ensimmäisenä esiteltiin Joni Luolamaa ja sitten P-ruudu hakkuriin Noah Johansson seuraavana askiin. Mutta on kyllä tuo Noahin peli mennyt ihan älyttömästi eteenpäin tässä niinku sen puolen vuoden aikana. Joo, ja Noahilla on aivan jäätävä kilpailuvietti ja vihaa häviämistä yli kaiken. Että siitä se ei jää kiinni ainakaan, että tunnetaso ei ole riittävä. Ja se on lähinnä vaan, että se pysyy, ettei mene yli. Et semmoista turhautumistakin voi tulla, mutta toisaalta nyt on niin kova pari vastassa, että et tavallaan mä veikkaan, että ei tätä ongelmaa tule olemaan. Että ja jos välillä meneekin, niin sehän on vaan hienoa. Saadaan niin, fiilistä. Antaa läikkyä vaan, kunhan ei läiky liikaa. Ja se on kiva lähteä matsiin, kun pääsee lähteä haasteena. Kyllähän se nyt on selvä homma, että Luolamaa Johanssien on niinku niillä on pelkkää voitettavaa tässä matsissa. Että ne lähtee isolla nälällä ja näyttämisen halulla. Ja sitten taas Huttunen Hyrkkönen on lähtökohtaisesti Suomen ykkönen. Ja oletusarvona on se, että ne painaa täällä päätyyn asti, ainakin finaaliin. Niin mukava lähteä taas heidän Johansson ja Luolamaan tähän. Thank you.
hymyilevänä miehenä kentälle lähti myös Pyry Hyrkkönen. Näyttäisi rennolta fiilikseltä kyllä. No niin. Se on sitten ensimmäinen miesten puolivälierää pari alkamassa. Joo, ja päästään aloittaa kyllä herkullista ottelusta. Tästä tulee varmasti näyttävä peli, että kaikilla on jäätävät smässit. Joo, ei ole silleen, että niin joltain jäisi niin kuin yläpelistä kiinni. Että niin kuin sanoin tuossa, että tämä matsi ratkaistaan jollain muulla kuin sillä yläpelillä. Joo, kyllä tärkeää on tosiaan, että niin kuin just eka naisten puoliväli erässä nähtiin, että erään alut on aina haastavia, kun sulla tietysti aina tai turnauksen alussa aetaan sitä tuntumaan, että olisi heti se tatsi päällä. Että ei tarvi muutamaa virhettä tehdä ennen kuin pääsee peliin mukaan. Että niin, sitten aina vähän niin kuin eri mestoissa niin valaistus on erilainen, matto on vähän erilainen, se on vähän, toiset on vähän nopeampi, toiset on vähän hitaampi. Totta kai sä käyt ottaa tuossa alkulämmöt ja näin ja saat vähän tuntumaan siitä, mutta mikä se on sitten, niin kuin, kun se tulee siinä pelitilanteessa, niin se on pikkusen eri. On, kisapeli on eri kuin lämmittelyt. Se on, ja tietysti vähän jätkiäkin varmaan jänskättää hetki edellisestä turnauksesta. Ja nyt kun kuitenkin pelataan niin kuin pääturnauksen finaalia, niin, ei vielä finaalia vaan puolivälierä, mutta kuitenkin ollaan nyt Finnish Padel Touria pelattu 9 kilpailua ja nyt ollaan päässyt tähän finaaliturnaukseen, niin kyllä se voi vähän tuolla takaraivossa myös se ajatus olla, että nyt pitäisi pärjätä ja onnistua, niin katsotaan löytyykö se rentous vai meneekö yliyrittämiseksi. Heitetään tähänkin matsiin tulosveikkaus. Ensimmäinen 1-0 mulle. Mä aina mulla on se ongelma, että kun mä oon aina niinku altavastaajien vähän niinku puolella. Se on aina helpompi olla. Et sä edellisessä matsissa ollut? Ne, mut kyllä mä sinne se yhden... Niin sä yhden erään? Yhden erään. Eli yritätkö sanoa, että Luolamaa ja ne vois yhden erään tästä raapia vai? Mä sanon 2-1. Heille? Niin. Mä sanon... No itse sä veit vähän niinku mun tuloksen, mut mäkin jotenkin haluaisin... Et sä voit peesaa. Ei mä peesaa, 2-0 heille. Tänään on heidän päivä. Lähtee Johansen Luolamaalle, 2-0. Kyllä, lähtee rennosti, kato. Noahilla omalle puolelle. Täällä ilmeisesti kimmosat lasit tai sitten on vaan smässi niin hyvässä kunnossa. Varmaan sekä että. On niin sitten, kun tosta kun nappaa tuubi auki, niin. Sieltä kyllä Fali Ilkkakin löisi noita kikkereitä omalle puolelle. Näinkö luulet? Niin, kyllä. Sä oot aika kova lyöntinen kaveri. Täytyy sanoa, että kyllä se on tästä eteenpäin voi asiantuntijaksi nimetä kyllä. Että. No tää olikin se meikäläisen... Ainut minkä tiesit. Niin. On kyllä tosi mielenkiintoista nähdä, että mä luulen, että Jonikin on mieluummin olisi ollut näissä lähetyksissä tuolla kentän puolella, kun nyt on studiossa nähty useamman kerran, niin nyt hänellä on todella iso näytön paikka sitten näyttää katselijoille, että hänen paikka on siellä välierissä ja finaaleissa eikä täällä studiossa, mutta saa nähdä. Miten ootko, ootteko budjetoinut sen, että Luolamaa on huomenna studiossa asiantuntijana? Ei kyllä. Tai kommentaattorina. Ei kyllä, annetaan hänen keskittyä pelaamiseen, että toivottavasti ei nähdä täällä päin. Näin me kaikki toivotaan.
Tosiaan samaan aikaan toisella kentällä pelataan toista puolivälierää. Siellä on Aksel Varis ja Oskar Nurmio ja vastassa on Demiani Juk ja Sjöval. Ja se on mielenkiintoinen matsi kanssa. Et voisi olla periaatteessa teoriassa molemmat näistä matseista jopa finaaleja, mutta nyt ne onkin eka kierroksella vastassa. Että siinä on tosiaan tämä Finnish Padel Tourin rankin 2 ja 3 toisella kentällä vastakkain. Eli Sjöval ja Demiani Juk oli 2 pisteissä ja sitten Varis Nurmio 3. Niin, kyllähän tälleen, että kun tässä on 8 parasta paria rankingpisteiden perusteella, niin ei tässä nyt oikein ole muuta kuin kovia jätkiä jäljellä. Niin. Se on just näin. Ja kyllä nämä pienet erot on täällä kuitenkin näiden 8 parin välillä, että jos sattuu huono päivä, niin kuka tahansa, tai hyvä, todella hyvä päivä, niin kuka tahansa voi voittaa kenet vaan periaatteessa. On upean näköinen kyllä. Saska Huttusen smässi myöskin. Kiukkuisesti lähtee. Joo, ja hyvin rennon näköistä. Ei siinä ole yhtään semmoista, että ei sitä tosissaan löisi vielä. Et se on vähän niinku tommonen rento heilautus ja kyllä. Ehkä se sitä kautta se voima tuleekin. Eli me ollaan tehty se ihan väärin. No näin varmaan joo. Ja ehkä sanotaan näin, että me ollaan tehty kaikki muutkin tossa parellis väärin, mut sen takia me ollaan täällä studiossa. Joo, just näin. Mut siellä lämmittely herroilla on valmis ja tosiaan Saska Huttusella ja Pyry Hyrkkisellä on espanjalainen valmentaja myös tuossa koko ajan heidän peleissään mukana. Nyt kun siirtyivät ammattilaiseksi, heillä on myös koko ajan henkilökohtainen valmentaja, joka muutti myös Suomeen. Kyllä. Itse asiassa kertoisin hänen nimeen, mutta kun en muista sitä. Mut hän on tosiaan joka päivässä tekemissä mukana ja vetää heille valmennuksia ja on myös näissä otteluissa mukana sitten. Niin, eikös hän käsittääkseni myös valmennan tällä hetkellä Max Sjövallia, joka on myös kuuluu tähän samaiseen ammattilaistiimiin Pyryn ja Saskan kanssa. No ilmeisesti. On ainakin, en tiedä onko vielä hänen nurkkauksessa, nyt samaan aikaan pelaavat, niin näyttäisi siltä, että viettää aikaa nyt täällä tamperelaisten parissa vielä, mutta joo. Intoa ei ainakaan turkulaisilta puutu. No, herrat on valmiina kentälle ja siellä vielä coachi vetää Huttuselle ja Hyrkköselle viimeisiä tipsejä, mutta se on. No eilen pystyi aistimaan, joku jutteli Luolamaan kanssa, että hirveen nälkä on näyttää. No varmasti, se on varmaan just näin, odottaa vaan, että pallo putoo kentälle niin sanotusti. No niin, siellä on Hyrkkösen ja Huttusen iltapäivä T-hetki ohi ja päästään aloittamaan matchi. Ja Saska Huttunen aloittaa ensimmäisen erän syöttämään. No niin, come on, sit mennään. Siinä hyvin paineistivat, saivat jalkaan pallo, jalkojen alle pallo Noah Johanssonille ja virhe sieltä 15-0. Nousi vähän korkealle palautus, mutta se oli riittävän hyvä. Sieltä Pyry Hyrkköseltä virhe. Tasa 15.
Ja se lipsahti Pyry Hyrkköselle pitkäksi. Ja kyllä tämä nyt näyttää siltä, että Aruton palloa pelataan. Siltä se näyttää se hyvinkin vahvasti. Että... Saska ei ole vielä paljon päässyt palloon koskemaan. Siinä lähti Noa hakemaan smashilla ratkaisua, mutta jäi vajaaksi ja hienosti Pyry Hyrkkönen rokottaa siinä rystynäpyllä sivuverkko yli ja tasan 30. Kyllä. Pikkasen lähti huonosta asennosta Noahin toi kikki ja ei saanut tarpeeksi yläkierrettä, että se olisi noussut tarpeeksi korkealle ja Pyry pääsi sen napauttaa tosta sitten häkistä pois. Tyvi aloittanut. Luolamaan Johansseen. Joo, kyllä tässä niin kuin sanotaan, että poikien pelikirja rupeaa olemaan aika selvä tässä niin kuin näette ensimmäisen 4 pallon jälkeen. Hyvä rystyvolleen siinä Pyry Hyrkköselle. Jäi vaikeaksi ne. Pomppasi vaan vähän takalasista ja vire sieltä Johansseenilta ja 40-30. Ja harmittava syötön palautusvirhe ja eka game Tampere Lais 2-3 1-0. No niin, tästä tää lähtee tää matsi ja jos ei oo Noahin ja Jonin pelikirjassa se, että sanotaan, että 80-90 pinnaa palloista lämitään tonne Hyrkkösen nurkkaukseen, niin ihmettelen suuresti. Joo, ekan keimin perusteella niin näin todellakin oli, että katsotaan jatkuuko taktiikka samana. Ja Noah Johansen syöttää 0-1 tilanne. Ja siinä Pyry Hyrkkösen lipsahti selkeästi pitkäksi ja 15-0. Taitavat kädet siinä jo Luolamaalla. Hyvin paineesti ja sieltä Pyry Hyrkköseltä virhe. 30-0. Luolamaa pelasi tosi hyvää. Hyvä game häneltä. Ja piste. No niin, siinä pääsi Saskakin peliin mukaan ja tämä on varmaan se syy, miksi hänelle ei hirveästi nostella niitä lobeja. Jäätävä hyvä viimeistely ja 30-15. Oi. Tuli hyvälle korkeudelle Luolamaalle, mutta siitä harmittava virhe. Siinä toinen Johanssen smash-yritys eikä vieläkään riittä. Nyt ei vaan pystynyt ihan napauttaa ulos Pyry Hyrkkönen, mutta hyvä ajatus sivuverkkoon. Ja peli jatkuu vielä. 30-30. Siinä ovelaa nostoa yritti, mut meni leveeksi 40-30. Siellä ranteella käänsi. On aika vauhikasta peliä tällä hetkellä. On kyllä niin kuin tosi kovaa lyödä.
jätkät niinku volleita. Joo, kyllä. Kaikki peruslyönnit on kovin. Se riitti. Se tuli hyvin päättynyt hyrkkäinen siihen vielä mukaan. Nyt ei päässyt rokottaa. Ei päässyt rokottaa. Että tota noin, niin kyllähän siinä oli hyrkkäisellä kohtalaisen. Aika kivasta paikasta pääsi kyllä yrittää. Joo. Tasa yksi. Keimit. Sieltä syötön palautus virhe luolamaalta ja 15-0. Siihen itse asiassa luolamalla oli mahdollisuus. Oli. Se ei ollut Pyry Hyrkköseltä sellainen varmaan kuin hän itsekään oletti, mutta riitti 30-0. Siinä mennäisi vanha koripallo ja niin sanotusti päästä donkkaamaan. Hieno viimeistely sieltä Hyrkköseltä ja 40-0. Todella korkea lobi. Ja pysyy sisällä. Ja sit tulee smash. Kyllä. Fiksusti käänti vielä tuonne tyhjään nurkkaan se. Että... Se oli vakuuttava game. Jep. Huttunen Hyrkkönen ei pinnaakaan vastustelle. Ja 2-1 johtoon. Tuosta muuten vielä sitä naisten toisesta puolivälierästä Saana Saarteinen, Ella Sillanpää vastaan Petra Hyökuvaara, Katri Aaltosetälä, niin Saana Saarteinen, Ella Sillanpää voitti lukemin 6-2-6-0. Noniin. Että aika vastaavat lukemat kuin tuossa meidän striimi. Yksi game enemmän jyväskyläläis Katri Aaltosetälä, en tiedä mistä kaupungista on, mutta pari valekko sai. Joo, kyllä tota, niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiinkin ennen sitä naisten matsia, niin. Saarteinen Sillanpää on kyllä dominoinut tosi vahvasti tätä naisten appeita tällä kaudella. Joo, mutta nyt ehkä tässä turnauksessa saadaan hyvä haastaja. Ainakin täytyy sanoa, että toi ensimmäisen puolivälierän perusteella niin Laukkoski Minetti on iskussa. On varmasti iskussa, mutta toisaalta se oli sen verran yhtä päätä, että hirveän niin kuin pitkälle jo niin kuin, että sanotaan, että nuo huomiset välierät sitten pikkasen antaa enemmän osviittaa, että miten mennään. Että. Ja Joni Luolamaa syöttää. No niin. Rupee löytyy. Siellä on upeen Noahin kicksmässiä 15-0. No nyt se nousi tarpeeksi korkealle, että siihen Saskakaan ei päässyt. Kovallakaan hypyllä. Kyllä. Sulla rupeet olemaan sen verran jännittyneessä tilassa, että sun pöytäkin rupeaa hajoamaan. Joo, tää usein tapahtuu tässä. Luolamaalle annetaan volleyta. Siinä on ovela hidastettu Johanssenilta ja se riitti pinnaan 30-0. Joo, no he tuli siihen aika hyvin kärkylle. Tietysti sieltä ei kauhean korkeita tulla, sen verran hyvä volleja Joni löi. Pääsi siihen niin sanotusti vähän niinku haaskalle. Siinä Luolamaa yritti kääntää sivuhäkkiin, mutta meni leveeksi. 30-15.
Ja sieltä Pyry Hyrkköseltä helpohko virhe, yritti pitää matalana, mutta jäi verkkoon ja 40-15. Joo, kyllä toi menee siihen Unforced Errors -kaavaan mukaan toi palautus, että ei ollut todellakaan paha paikka. Siinä Luolamaa kokeili smässiään ja ihan hyvä lyönti oli, mutta vastustaja haki sen upeasti, mutta tällä sai vielä, yritti napauttaa yli, mutta jäi vielä peliin, mutta oli sen verran vaikea kuitenkin, että ei Noa enää saanut kunnollista palautusta siitä ja 40-30. Hyvästä paikasta pääsi. Hieno pallo. Hieno pallo. Taitavaa mailan käsittelyä molemmilla. Ja sitten jäi vaan liian korkeaksi. Ja Joni löi fiksusti tuommoisen hidastetun kesken. 2-2. Tässä pitää varmaan ruveta nyt vähän jännittää, että tuleekohan Saskalle hiki tässä matsissa. Joo, ei ole ihan hirveästi palloa saanut. Kyllä on semmoisessa freezerissä kylmiäs tuolla nyt. Keltapaitainen, että nyt onkin sitten jännä nähdä, että miten Huttunen Hyrkkönen niin kun, minkälaisia toimenpiteitä keksi, että saavat käännettyä palloja myös tuonne Saskalle. Upea lyönti siinä. Pyry löi heidän välistään tuommoisen riittävän hiljaisen, ettei se tullut takaseinästä ja 15-0. Ajatus hyvä, mutta jäi matalaksi. Yritti vetää tuonne jalkoihin matalana, mutta se jäi nyt verkkoon tällä kertaa 30-0. Hyvä syöttö siinä Huttusella ja virhe Luolamalta 40-0. Nämä menee aika selkeästi nyt nämä tamperelaiskaksikko omat syöttövuorot, että ei niin sanotusti breikki roikuu ilmassa. Ei ole nyt semmoinen fiilis, että tällaista niinku kääntyisi tuonne Luolamaalle ja Johanseille. Upea smässi ja siellä Johansen tuli kova. Hyvä, ettei toihin aitoihin törmännyt, kun lähti hakemaan. Uuttu se smässiä, mutta kyllä se oli riittävän korkea. Niin se oli se. Nyt se Luolamaan pompulla on olisi saattanut vielä hakeekin. 3-2. Huttunen Hyrkkönen johtaa, ei breikkejä. Sanoisin, että aika semmoisessa niinku tasaisissa merkeissä mennään, että selkeästi ei ole nyt niinku ei tätä niinku kumpikaan vie tätä peliä, että tietysti tämä on niinku yhden breikin erä hyvin todennäköisesti. Niin, tai sitten ei tule breikkejä, mennään tiebreikin kautta, mutta joo. Syöttövuorot on tullut vielä. Ollut vahvoja molemmilla pareilla, että ei siellä ole ollut niinku oikein lähelläkään, että kumpikaan sitä murtoa. Joo, ei ole päästy vielä murtopalloille. 30 on päässyt pari kertaa Huttunen Hyrkkönen nyt viimeiset kaksi gamea, mutta ei murtopalloille kuitenkaan. Ei. Ja Noah Johansen syöttää tilanteessa 2-3.
pitkäksi. Siinä Luolamaan hetken mietti, mitä tekee, ja sitten vähän kiireellä ratkaisu. Nostoja pitkäksi, 0-15. Erinomainen syöttö. Joo. Johanssenilta. Se oli ihan takarajalla, ja sieltä tasoitus 15. Siinä hyvällä painavalla volleilla Johanssen sai Hyrkköselle kiireen ja sieltä virhe ja 30-15. Hieno kääntö sieltä. Huttunen kaivoi jaloista ja käänti upeasti sinne aivan seinän viereen, tasan 30. Siinä fiksu lyönti Hyrkkösellä. Vähän kävi onnekas tietysti verkkonauhan kautta, mutta sitten Joni lyönti oli hiukan liian hiljainen, ei saanut tänne sivuhäkkiä asti, ja sitten se oli helppo sijoittaa siitä. Joo, nyt on ensimmäiset murtopallot. Jep. 30-40. Ensimmäistä pääsi helpolla. Se lipsahti pitkäksi ja kultainen piste. Kumpi ottaa? Hyrkkönen. Siinä pari helppoa virhettä Hyrkköseltä ja se on 3-3. Pekat breikkipallot nähtiin. Joo. Tiukkaa on. On tiukkaa, että kyllä tässä selkeästi nyt se, että Luolamaan Johanssen käytännössä aivan jokaisen pallon painaa tuonne Hyrkkösen nurkkaan. Ja et sanotaan, että Huttunen saa nyt tässä matsissa pallon vahingossa. Näin se vähän ollut. 15-0. Mutta on se vähän ollutkin silleen, että siinä vaiheessa kun Huttunen on saanut sen pallon, niin se on silloin ollut tamperelaisille se piste, että ei sinne kauheasti kannata laittaakaan. No nyt oli niin hyvä lopi, että tästä ei pääse smässäämään. Mut silti jäätävä. Erinomainen paha data tonne. Takakulma ei pompannut juuri mihinkään ja 30-0. Liian helppo ja syötön palautus. Nousee vaan liian korkealle. Joo. Hyrkkönen pääsee painaa niinku heti todella pahaan tonne syvään. Ja joo, kyllä toi lähes mahdoton puolustettava, kun Luolamaakin oli melkein takaseinässä itse, niin ei siinä ehdi reagoimaan. Ei. Panam! Sieltä Hyrkkönen naulaa. Taas meni puhtaasti syöttövuoro. Mennäänkö sittenkin pikkasen nyt tässä pelissä Huttusen Hyrkkösen komennossa? No kyllä se näin on, että heillä ei pienimpiäkään vaikeuksia ollut omissa syöttövuoroissa. Ja sitten Luolamaa Johanssen joutuu taistelemaan noin gameit itselleen. Että jos mennään tiebreakiin, niin ei hyvältä näytä niin sanotusti. Että pitäisi saada noin syötön palautukset vähän paremmalle tasolle, jos meinaa niin pinnoja napata heidän syöttövuoroissa. Joo, ei palautuksen niin kuin taso, niin se ei nyt tätä paria vastaan riitä. Että sä et ole niin kuin lähelläkään noissa voittaa noita palloja siinä vaiheessa, kun kaverit syöttää. No joo, kolme viimeistä syöttövuoroa on Huttunen Hyrkkönen vienyt nollilla. Kyllä. Et se on aika vakuuttavaa. Kertoo jotain tarinaa se.
Mutta edelleen ei breikkejä, sillä ne ei ole väliä, miten ne gameit menee, kunhan ne vaan tulee kotia. Ja Joni Luolamaa syöttää, tilanne 3-4. Se meni leveäksi ja kakkossyötöllä liikkeelle. Siinä Jansen meni rohkeasti Jonin puolelle ja siinä olisi ollut se riski, että se aukeaa se oma puoli. Vähän aukesikin, mutta hienolla rystyvolleilla sieltä sai kaivettua pinna ja 15-0. Siinä oli adrenaliinia liikaa siinä lyönnissä. Kyllä. Lipsahti pitkäksi, tasa 15. Nyt pikkasen saisi Joni Luolamaa ruveta niinku sanoisin, että nuo volleet on pikkusen safety ja jää pikkasen lyhyeksi koko aika, ja sitten pääsee Huttunen Hyrkkönen pääsee kontraamaan aika nopeasti, heittää kohtalaisen helppoa loppia, että jos katsot tuossa noin, niin nuo volleet jää niinku pikkusen liian lyhkäiseksi. Joo, ei siinä. Ei ole Johanssonen vielä monta onnistunut tässä mässiä ollut. Että. Nyt ollaan taas tässä perinteisessä 30-30 tilanteessa. Täällä on vähän joka syöttövuoro mennyt näin. Joo. Heidän osaltaan. Jätkät joutuu kyllä taistelemaan, että saa ton game itselleen. Hyvin he ovat selvittäneet nämä tukalat tilanteet. Nyt oli hyvä. Tarpeeksi syvällä. Hyvin pitää matalana Huttunen Hyrkkönen näet. Se lipsahti Johanssonen leveäksi. Vai leveäksi. Hyvä ajatus oli. Oli. Olisi ollut haastava, oli niin hyvin otti vauhdin pois siitä. No niin, taas ollaan tässä kahden murtopallon tilanteessa. 30-40. Ensimmäinen selvitetty hyvällä syötöllä. Tasa 40. Onko nyt Hyrkkösen vuoro nostaa käsi ylös? Aiku viimeksi oli anteeksi niin, Hyrkkönen, Huttusen vuoro, kyllä. Että kato sille, pysyy paikat lämpöisenä. Kultainen pinna. Nyt on lyhyt. Tää oli lähellä. Sieltä tuli iso murto, 5-3 ja Huttunen pääsee syöttämään erävoitosta. Siellä yritti tosi nättiä pientä stopparia kääntää, mutta jäi vaan verkkoon ja 0-15. Otetaanko heti vastabreikki tästä? Nyt on yksi pinna ainakin saatu tässä syöttövuorossa. Vau, wow. Siellä 4 metrin korkeudessa täysin mahdoton pallo Johanssonille ja tasa 15. Ja sieltä harvinainen S-syöttö ja 30-15. Olipa terävä. Terävä Hyrkkösen volley ja eräpallo. Kyllä, 3 eräpalloa, 40-15. Ja
Ja hieno napautus siitä takaverko yli. Ja ensimmäinen erä tamperelais 2-3, 6-3. Kyllä tämä meni vähän niin kuin nuo gameit näyttikin, että se murto roikkuu ilmassa. Ja sitten Luolamaa johon se ei päässyt lähellekään murtoon, niin voisi sanoa, että ihan ansaittu ensimmäinen erä 6-3. Joo, ihan täysin, että tota noin, niin hyvin Luolamaa Johansson taisteli noissa omissa syöttövuoroissaan, mutta ei niillä kyllä ollut niin kuin mitään palaa noissa tota, Huttusen ja Hyrkkösen syöttövuorojen aikana ja ihan oikeutetut lukemat. Joo, kyllä nyt pitäisi Luolamaa Johansson keksiä jotain noin syötön palautuksia, että nyt ne tulee liian helppoina ja se paine niin kuin on todella kova, kun ne nousee liian korkealle, niin tulee niin jäätävällä forssilla hyvän pituisia. On ja sitten niin kuin, kyllä niin kuin mun mielestä tuossa niin kuin pelistä näkyy, että Huttunen ja Hyrkkönen niin tosi itse varmasti tällä hetkellä pelaa. Että se on niin kuin jokainen lyönti, niin ne on niin kuin tarpeeksi pitkiä volleet. Yhtään semmoista helppoa palloa ei haluta antaa kaverille ja siltä se näyttääkin. Kyllä. Johansson aloittaa syöttää toista erää. No niin, siinä pysyy hyvä paine yllä ja sieltä riittävän monta painestettua lyöntiä, niin saatiin virhe kaivettua Hyrkköseltä ja 15-0. Siinä oli hienosti Hyrkkönen vastassa ja otti upealla rystyvolleilla pinnan tai kaivo virheen sieltä Johansseniltä ja tasa 15. Hyvin käänti Hyrkkönen sinne jalkoihin ja sieltä Johansson tuli virhe ja 15-30. Nyt olisi tärkeää kyllä saada pitää ensimmäinen syöttö tähän toiseen erään alkuun, ettei ala heti murolla. Se oli pitkä se syöttö ja kakkossyöttö. Siinä oli vähän kommunikaatio-ongelmia nyt Johansson Luolamaalla, että jompikumpi olisi voinut hakea sen, mutta Johansson meni ulos ja Luolama ei ehtinyt sitten siihen oviaukolle. Ja 3 murtopalloa heti, 15-40. Siinä helppo virhe pahadasta ja ei lähtenyt, niin kuin olisi pojat halunneet tähän toiseen erään. Ei, heti murta. Ei lähtenyt, että tota... Kyllä tuossa on nyt vielä niin kuin semmoinen tietty tasoero olemassa. Tällä hetkellä näyttää siltä kyllä, että se varmuus on ja no siis periaatteessa mä tarkoitan sillä sitä, että tos kun sä seuraat tota Huttunen Hyrkkönen, että peruslyönnit, ne on niin kuin tosi kovia, ne menee tarpeeksi syvälle sillä, että ne on niin kuin pakko puolustaa tota, niin kuin joko lasin kautta tai sitten tulee semmoinen puolivillainen loppi ja sitten ne rankaisee tai tavallaan helppo pallo tuohon tota, volleille ja ne rankaisee kyllä siitä sitten välittömästi. Noin. Kyllä. Tota vähän niinku tarkasti. Ja 15-0 lähti vahvasti taas toisen erän eka syöttövuoro käyntiin Huttunen Hyrkkö. Kyllähän tässä on vähän semmoista leikittelevää makua tällä hetkellä. Todella mukavuusalueella on nyt Huttunen Hyrkkönen.
Huttunen tuli kysyä sulta neuvoja, vaikka mun mielestä ihan hyvin heillä menee. Joo. Kävi studiossa, moikkaa. 30-0. Saapahan tota noin Saskakin vähän liikettä tässä pelin aikana. On se. Todella korkeasta lopista lähti ratkaisemaan ja loistava, loistava kicksmässi omalle puolelle. Ja 40-0 on vahvaa tämä omat syöttövuoret kyllä. Ehkä tässä nyt pitäisi meidän jo nähdä se, että mitä tämä ammattilaisuus on tuonut lisää. Niin ehkä on tämmöistä. Ja puhdas 2-0. Niin noin matalat peruslyönnit, ne on matalat kovat peruslyönnit, niissä ei juuri tule virheitä. Se on kyllä todella varmaa toi tekeminen tällä hetkellä. Niin, että siellä ei ole semmoisia, tiiäksä, niinku yksikään lyönti ei ole semmoinen puolivillainen. Että kunhan saa peliä, vaan niinku wow. Siellä on niinku kohde olemassa, mihin se toimitetaan, se kuula. Ja sitten se toimitetaan sinne. Hieno pudotus sinne sivuverkkoon ja sieltä pinna Hyrkköselle 0-15. Korkeita lobia laittaa. Sieltä Huttunen vaan naulaa armottomasti. Se on naulannut ihan joki ikisen, mikä sille on tullut. Että tota noin, niin, nyt täällä on niin kuin Luolamaan Juhanssonin niin pelikirja on vähän niin sanotusti levinnyt tässä toisessa erässä. Että tota. Joo, ei ole löytynyt nyt lääkkeitä 0-30. Ja sekin lipsahti pitkäksi. Nyt ollaankin tukalassa tilanteessa. 0-40, 4 murtopalloa. 3-0 johtaa toiseen erään. Nyt oli erinomainen volley Luolamalta. Kyllä. Saatiin siellä riittävän painava matala. Kavennus 15-40. Sitten kun niitä pitäisi tulla kuitenkin niinku game, tai niinku yhdessä gameissa vähän useampi kuin se yksi. Yksi ei niinku enää se ei riitä. Nyt. Siinä tuli toinen hei. Joo, mutta siinä nousi Hyrkkösellä sen verran korkealle, että pääsi painamaan. Et siinä tuli pieni virhe. Niitä oikeastaan Joni rakenti sen itse paikan silleen, että sai sen pallon tarpeeksi syvää, ettei ollut ja sieltä se virhe tuli ja sitten pääsi naulaamaan sen. Aika paha. Ei, menee pitkästi. Kyllä. No niin, siellä ollaan noustu nyt tasan 40. Nyt on tärkeä pinna. Oh. No taas ehdottomastikin nyt on pakko viedä tämä, ettei nyt karata kahden murron johtoon tai vastustaja pääse. Huttunen ottaa vastaan. Ei vaan riittänyt Luolamaa smässi. Ei riittänyt. Oli sillä paikka oli. Ja mut jäätävä kääntö siinä Huttusella aivan sivuverkkoon. Siellä nähtiinkin katsomossa David Lozano, joka tulee tässä jälkimmäisessä puolivälierissä näkymään kentällä. Nyt on tukala paikka. Kahden murron perässä ei ole yksikään murto ollut vielä lähelläkään. Huomasitko tuon gamein aikana, tuossa Juhanssenillä ja Luolamaalla, erä alkuun mentiin vähän käkkäri päällä semmoisella safetyllä. Ja kaikki käytännössä palautukset jäi lyhyeksi ja vähän sama oli tuossa äskeisessä gameissa sen gamein alku. Ja sit ruvettiin pelaa rohkeammin ja painaa sitä palloa niin oikeasti lyömään eikä vaan niin kuin varman päälle semmoista niin, tuuppailee. Riskitöntä. Niin, pääsi sieltä jo kairaamaan itsensä tasoihin ja sitten harmi paikka toi Luolamaan kikki jäi
lyhyeksi ja Saska Huttunen pääsi sen sitten puottaa tuosta noin, mutta niin kuin kesken game selkeä niin kuin tavallaan rytminvaihdos tuli noille pojille tuolle Luolamaalle Juhanssenille tuossa. Katsotaan miten tämä game menee. Ja Pyry Yrkkönen syöttää 3-0 toinen erä. No niin, kyllä se Saska Huttunenkin on ihminen vaan. Kova oli lataus siihenkin. Siinä oli jousipyssy viritettynä, mutta nyt huono osuma ja pallo pitkäksi. 0-15. Tää on tämän smässien laadukkuus on vaan Huttunen Yrkkösellä parempi. Tää on paljon parempi ollut. Et ne on, niin kuin, on paikoista naulannut joka kerta. Niin, 9-10 onnistuu ja silleen, että siinä ei ole kaverilla niinku mitään palaa saa sitä, että kun ei vaan niinku ole kolmen metrin mittaa tuossa kropaassa. Niin. Nyt oli hyvä pituus. Mut tää on ollut niinku nyt tossa on niinku toi game oli niinku tämän pelin kuva. Et niin. Jätkille mustapaitaisella jää niinku käytännössä Hesa-verko, pitäisi hyökätä. Huttunen Hyrkkönen palauttaa, niin jokainen volley jää tohon syöttöruutuun, eli liian lyhyeksi. Joo. Ja sit sieltä tulee yksi loppi, peli kääntyy ja sit ollaankin taas puolustamassa tuolla. No niin. Se oli hyvä taistelu ja tasoitus 30-30. No tässä nyt on hyviä merkkejä kuitenkin. Nyt on, ei mene nollille syöttövuorot. Tässä on niinku murto ilmassa. Sieltä yritti blokata Luolamaa Huttusen smashia, mut ei noissa ole mitään muuta saumaa kuin yrittää blokata. 40-30. Se olisi kannattanut päästää takalasiin. Luolamaa olisi varmaan ehtinyt siihen, mutta no. Niin, nämä on niitä peliaikaisia päätöksiä ja välillä tulee vähän nopeammin ne, että joskus on hyviä päätöksiä ja joskus vähän huonompia päätöksiä. 4-0. Jep. Tai 0-4. No niin. Rupeeko Johansen löytää smashiaan sieltä 15-0 johto. Sitten helppo rystyvolley virhe Luolamaalta ja tasa 15. Ja vastaava toinen perä. 15-30. Nyt. Hieno kääntö sinne jalkoihin ihan verkon juureen ja sieltä kaivoi virhe. Ja nyt on jälleen kolme murtopalloa. 15-40. Pitää kuulee nyt falivauhasti näyttää lumierältä. Kyllä se siltä näyttää.
Hyvin blokkas luolamaan sen. Se on pitkä. Jep. Ei vielä. 30-40. Ei vielä. Se on kyllä kliinistä. Sitten kun on se paikka, niin sitten ratkaistaan. Ei tule. No yksi lipsahti Huttusella pitkäksi noista smässipaikoista, mutta kaikki muut on. Niin, kyllä niin kuin toi, noi winnerit niin sanotusti on mennyt tosi vahvasti Huttunen, Hyrkkönen, Akselille. Että ei siinä ei paljon peruutella, kun ei, se paikka tulee. Ehkä semmoinen, jos nyt mitä se ero yrittää löytää, niin kyllä se myöskin tuo varmuus on niin kuin helppoja virheitä, niin ei tule juuri lainkaan. Niin, alkuun tuli siihen, kun tunnustettiin vähän ottelua. Hyrkköselle lyötiin vähän painetta ja Huttunen sai ihan rauhassa tuolla viettää T-hetkeä B-ruudussa. Ja siinä niitä tuli muutamia, mutta kyllä mitä pitemmälle matsi on oikeastaan mennyt, niin sen selkeämmin tämä on niinku kääntynyt tamperelaisille. Kyllä. Siellä Huttunen näyttää meille vähän futistaitoja. Ja syöttää otteluvoitosta sitten. 5-0 toinen erä ja Saska Huttunen. Herra jes, nyt se oli varmaan 5 metrin korkeudessa, että ei ole yhtään pelaaja maailmassa, joka hakisi totakaan. 15-0. Ja leveäksi lipsahti siinä Johansseni lyönti ja 30-0. Kahden pallon päässä ottelu voitto. Ruvettiin jo vähän leikittelemään. Kovaa taistelua on nytte. Siinä oltiin vähän niinku kokeja ongelmissa ja sieltä se virhe sitten loppujen lopuksi tuli ja 40-0 ja ottelupallo. Come on! Sieltä luolamaa näyttää, että ei ole vielä matsi ohi. 40-15. Tullaanko tästä vielä? No tää ois kyllä kaikki aikojen nousu, jos tästä tulis. Vaikea uskoa, sanotaanko näin. Siellä herrat haluaa näyttävää lopetusta selkeästi. Leveeks meni ja 40-30. Nytkö tää kääntyy? Se oli siinä. Vakuuttavaa. Ei voi muuta sanoa. Ei. En tiedä, toi ensimmäisen erä, toi 6-3, niin oikeastaan ne gameit, mitä Johansen luolamaan sai, ne tuli omalla syöttövuorella. Sielläkin taisi olla kohtala. Ne oli niitä muutama game siihen alkuun, missä mentiin. Ja mitä pitemmälle käytännössä matsi eteni, niin sen selkeämmin toi tasoero rupesi tulee ilmi. Kyllä. Jaha, sitten me saadaan Tampereen voittoisa kaksikko pian haastatteluun.
Sieltä saapuu Saska Huttunen ja Pyry Hyrkkönen. Odotetaan vielä, että ne on selostuspisteellä. Hienoa, vau. Wow. Todella vakuuttava esitys, herrat. Huttunen, Hyrkkönen. Eka erässä muutama eka keimi. Heillä oli jo vaikeuksia syöttövuoroissa, mutta vielä pystyi pitämään. Omat syöttövuorot teillä tuli puhtaasti käytännössä. Ei murtopalloa koko matsin aikana. Mistä moinen vire? Pelin alku oli ehkä, se oli vähän erikoinen. Tuntui, että vähän kaikki teki helppoja virheitä siinä alussa. Sitten me löydettiin ehkä se oma siinä ekan erän puolivälissä, niin virheitä pois ja pallo enemmän kenttään, niin se riitti tänään. Tänään kaverit ei ehkä ollut ihan parhaimmillaan, voisin sanoa. Ja meillä toimi hyökkäyspeli tosi hyvin, verkolla oltiin hyviä. Ja puolustuksessa mun mielestä parannettiin, mitä pidemmälle matsi meni. Taulussa tosiaan helppoja virheitä ja sitten saatiin ne pois, niin sitten sujuu ihan hienosti. No joo. No ehkä se just, kun me yritettiin katsoa, kun te sanoitte, että joku asia teidän pelissä on kehittynyt. No ensinnäkään te ette tehnyt juurikaan virheitä, mutta myöskin noi peruslyöntien matalat kovat, niin ne oli todella niin kuin, lähes virheetöntä molemmilla. Et sähän sait paljon enemmän palloa ja dominoit ja kestit haasteen. Tuliko Saskalle edes hiki? Pitää katsoa. Ei, on mulla hyvä hiki päällä, mutta totta kai Pyry siinä vähän enemmän pelasi. Siinä alussa näytti, että se on aika selkeä taktiikka, mutta siinä sitten aaltoili vähän pelin aikana toki. Joo. Sitten toinen homma, missä selkeästi erotuitte vastustaa, että silloin kun teillä olisi mässipaikka, niin silloin te teitte pisteen. No okei, sulla tuli loppuun yksi lipsahti pitkäksi, toi viimeinen, minkä Joni haki, mutta Hyrkkösellä ei virhettä. No, pääsi aika läheltä iskeen tänään. Ne mitä iskin, että en mä ihan noin kaukaa kuin toi Huttusen poika iski. Mut vaikutti aika paljon siinä matsi aikana sille, että pääsitte, tai niinku oikeastaan mitä pitemmälle peli meni, niin Luolamaalta Juhanselta tuli aika lyhyttä ja kohtalaisen helppoa palloa siihen, että ne ei päässyt niinku kauhean syvään pelaamaan, jolloin kun pääsitte aika nopeasti hyökkäämään, niin miltä se niinku vaikutti, oliko semmoinen fiilis siinä? Sanotaan nyt tässä toisessa erässä, että pelataan noilla uusilla kovilla Tretornin palloilla, niin esimerkiksi lobaaminen on ihan hemmetin vaikeeta. Et siinä pitää olla aika hyvä tatsi päällä, jos haluaa niin kuin lobia saada tuonne viivan taakse. Et se helposti karkailee pitkäksi ja kovemmat peruslönit karkailee vähän pitkäksi kanssa. Se pallo on aika kimmosa, että siinä pitää, jos on alkuun pieni jännitys päällä, niin tulee kyllä virheitä. Et siinä pitää aika hyvä tatsi olla hanskassa, jos tuota Tretornin palloa pystyy kouluttamaan. Mut kiitos herrat, oli loistava esitys. Ja teillä on nyt, jäättekö katsomaan vielä tätä toista puolivälierää, mistä teidän vastustaja selviää vai? Pitää varmaan mennä katsoa jalkapalloa. Niin. Aivan, siellä on Brasilia-Kroatia on just menossa, en tiedä mikä on tilanne, mutta... Käynnissä. Ei vaan, kyllä me varmaan vähän tiirailla, joko striimin välityksellä tai täällä. 0-0 on kuulemma Brasilia-Kroatia. No, onko? Oh. Joo, mut hieno esitys ja huomenna jatkuu välierillä. Vastustaja ei vielä tiedetä, mahdollisesti tulee taas Tampereen paikalliskamppailu Manner Sillanpää, mutta annetaan ensin heidän pelata puolivälierää, ei ruveta arvailemaan, mutta tsemppiä huomiseen ja katsotaan mihin asti riittää. Hyvältä yes. Näytti. Hyvä. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. An impulse. An electrical force that drives us to do what we feel. A heart pulse with just emotion. As humans, we contain this impulse. Stop. Forcing us to overthink. But nothing takes us further than the impulse bursting inside. The impulse of a new generation. Cupra Born, full electric.